Jouluaattoon asti meikäläisen on käynyt tämmönen pieni giveaway teille pienenä joululahjana, eli 50 euron lahjakortti joko PlayStationille tai Xboxille. Voittaja saa sitten päättää ihan kummalle tahansa sen haluaakaan. Tuolla videon kuvauksessa on kaikki tarvittava tieto linkkeineen päivineen, joten sinne vaan, jos yhtään giveaway kiinnostaa. Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me ärsytetään vähän Williamia ja ostetaan ei yhtä, vaan kaksi Real Madridin pelaajaa mulle. Todennäköisesti ainakin niin pysyvästi klubiin, tai ainakin se plan, ja nää ei ole mitään halpoja pelaajia tai mitään niin lowrated pelaajaa, vaan ihan Realin eliittipelaajia. Ronaldo ei tietenkään ole, koska se multa löytyy jo klubista valmiiksi, eikä se ole Balekään, joten heittäkää veikkaukset, että ketkä kaksi pelaajaa voisi ostaa tuolla kommenteissa, ja miksi mulla ei futispaitaa päällä, vaan ihan normipaita, niin siihen liittyen, mä oon nyt mahdollisesti tulossa enemmän kipeäksi. Mä en oo varma vielä, mä sanoin tämän saman pari viikkoa sitten, kun mulla oli sellainen fiilis, että niinku olisi jonkin kurkukipeä ja tälleen, mutta en sit tullut enempää kipeäksi, mutta heräsin tänään aamulla niinku järkyttävän kovan kurkukipuun ja se on no ei se ainakaan parantunut tästä mitenkään tässä ilmalla en sitten tiedä, että tuleeko tässä lähipäivinä taukoa videoista tai tuleeko nyt vaikkapa vähemmän tai jotain, mutta jos tulee, niin se on se syy todennäköisesti ainakin, mutta mä kuvaan niin kauan kunnes mulla niinku A lähtee ääni tai sitten B mä oikeesti niinku niin kipeä, että mä en vaan niinku jaksa kuvata, mutta jos vähän on kurkukipeä ja vähän on kuumetta, se nyt ei ole probleema eikä mikään, mutta Twitteristä löytyy niinku päivitetympää tietoa varmaan, niinku, että Twitter on tuolla videon kuvauksessa, mutta siis haluaisin pukea jotain vähän lämpimämpää päälle, kyllä tämä varmaan ymmärtää, kun tämä on, siis niinku jos joku luulee, että mulla on mitään muuta kuin futispaitoja, niin ei, kyllä mulla, no mä käytän vaan videoilla futispaitoja, että en mä niinku just näitä, mutta vaikkapa Turussa jossain, mä tuun vastaan teitä, niin ei mulla futispaitoja, en mä niinku niitä muuten käytä kuin videoilla, paitsi joskus kesällä jo esim. Kentällä tai joskus ihan muutenkin, jos vaikka menen kauppaan saatan pistää futispaidan, mutta emme kyllä niinku muuten. Mut joo, niin, ne kaksi pelaajaa, mitkä mä ostan, niin teillä on ollut aikaa veikata, ne on Sergio Ramos sekä Luka Modric. No mitä mä niillä teen, niin no ensinnäkin, niiden avulla mä saan 190 reittä tiimin, se ei ole vielä tämän videon aihe, mutta mä saan kuitenkin niiden avulla sen tiimin, ja ne on myöskin tuleviin videoihin ylipäätänsä tosi hyviä pelaajia, niinku mä tykkään Modric on niinku mun lempipelaaja Realista, ja Ramos sit taas on vaan niinku käyttökelpoinen toppari tässä Fifassa, okei? Se on se syy, miksi mä ne ostan, vaikka onkin Realin pelaaja. Jos dikkaisit mä ostan välillä Realinkin pelaajia, en mä tiedä miksi sä dikkaisit, mutta tietää, että videoon mistä tykkäisit, ylipäätänsä tykkää, jos sä haluat arvostaa sitä, että mä niinku koitan kuvata kipeänä, ja jos oot vielä uustalla kanavalla, niin tilaa ihmeessä kanava tosta alta. Mutta mä en oo siis näitä kahta heppua vielä ostanut, että ostetaan ne tässä livenä. Kun meillä coinsia on kuitenkin melkein 1,7 mil, mä ajattelin, että kohta pitää johonkin käyttää. Mä odotan tässä Footmasin aikaa, että mitä kaikkea tulee, mitä SBC, että mä siis kuulen tätä vasta perjantaina ennen kuin Footmas on julkaistu, joten mä en tiedä mitä tulee tarkalleen, että mä en pysty sanoa sen enempää vielä siitä. Mut kun tää video tulos Footmas on jo julkaistu kaiken järjen mukaan, ei jotenkin sössinyt sitä. Niin kuitenkin se varmaan tai SBCtä tulee sitten uusia Prime-ikoneja kenties, Prime Litti, please EA, julkaise se, niin mä säästän totta kai niihin coinsia, mutta vähän mä haluan käyttää nyt tässäkin vaiheessa. Eli Ramos on näistä kahdesta ylivoimaisesti kalliimpi, se on joku about 250k ainakin oli aiemmin. Jos, okei, se on dropannut. Se on noin paljon tippunut. Se oli oikeesti tänään vielä aikaisemmin 249k tai jotain sitä luokkaa. Ehkä se tippuu tosta entisestäänkin, mutta mä astan nyt Ramosin 225. Ei se halpaa missään nimessä, mutta on aika laadukas pelaaja. High medium, se on mun mielestä Ramosin iso heikko kohta, että se tykkää nousta, vaikka se on toppariksi hyvä ylöspäin, joo, niin kun se on hyvä driplaamaan, hyvä passing, ja shooting ei ole mikään huono toppariksi, toki ei mikään semmoinen hämmästyttävä, ei 6-3 shooting kuitenkaan niin kun lähetä sen takia niin kun hakemaan mitään vetojakaan, mutta siis se on toppariksi ihan jees. Niin siltikin niinku en mä halua, että tää nousis juurikaan. Niinku ei se oo toppari idea kuitenkaan, mut sit tää on nopee, 88 defending on massiivinen ja 83 physical on myöskin aika hyvä. Vielä on aika paljon vettä varmaan tässä just ton kurkun takia niinku, että se nyt ei aivan täysin kuivuis. Tässä on Ramos in-game statseja, ei näistä enempää puhuttavaa, mutta 89 stand tackle, 91 light tackle. Korkea jumping on myöskin tärkeetä, niinku siinä mielessä Ramos on aika lyhyt toppari, niin siinä mielessä korkea jumping siitä on apua, että paikkaa sitä. Eikä six foot mikään lyhyt, siis ylipäätänsä niinku tavallaan ihmiseksi ole, mutta toppariksi nimenomaan, niin ei se mikään pisimmästä päästäkään todellakaan ole. Ja joo, sit siihen Luka Modriciin vielä. Modricin hintaa mä en oikein tiiä, mutta mä nyt katon, eli se on joku, saakohan se ihan 50 koolla? Ainakin 60 koolla, joo 50 tonni ei löydy ihan.
mites 5-5, okei, eli se menee sinne lähemmäksi 60 tonnia. Katsotaan, onko tasan 60 kois ylipäätänsä, kun tuossa oli 60, joo. Joo, 60 k löytyy, mites 5-9 löytyy, 5-7, jos toi ei ole mennyt, joo, noin, 5-7 k Modric ja 2-2-5 olisiko halunnut se Ramos. Eli about 285 tonnia, vähän vajaa, elikkä. No, pyöristettynä silleen, no sanotaan, se niinku vajaan 300 k reissu oli nää kuitenkin. Jonkin verran vajaa 300 k, mutta kuitenkin siis niinku, ei toi mitään ilmasta ollut noin jostain klubiin, mutta noista on kiva rating ja niinku noista on apua tuleviin videoihin. Aivan varmasti, et näyttää taas siistimätä, että täällä on niinku ratingposta löytyy Rolle, Messiä, Suoresia, Higuainia, Ramosia, Buffonia, Kielinia, Modricia, Robbina ja näin edespäin. Ja sitten vielä Andre Diabolus on muun muassa Dybala ja joitain muitakin. Oplakkia sieltä löytyy, mitä muuta. En mä muista kaikkea, joitain Primeconeja, tai no joitain. Rui Costa ja Schmeichel tätä kuvattaessa. Ja näin. Mä poistan vaikka ton tiimin tosta noin. Ja sit me pelataan näillä yksi peli. Millaisessa tiimin mä teen? Mä en oo siis yhtään funtsinut. Pääpointti oli kuitenkin ostaa noin, koska noista on apua paljon. Noista on apua paljon tulevaisuudessa, mä tiedän sen tasan tarkkaan. Ja noin on just sellaiseen niinku vaikka, onkin Realin pelaaja, koittakaa nyt päästä siitä yli. Niin tota noin, niin siltikin toi, niinku kun mä tein sellaista klubia, missä mä en yleisesti myy pelaajia. Ainakaan tiettyjä pelaajia, joskus mä ostan jonkun pelaajan yhtä videon varten, mutta niinku Ramos ja Moritz on niitä niinku, mitkä tulis jäämään sinne klubiin. Niin tota noin, niin ne on niinku oikeastaan hyvää täytössä, että jos vaikka niinku mietit La Liga, tai mä tarvitsen niinku johonkin La Liga, anteeksi, hybridiin niinku La Liga topparia. Mulla on Ramos klubissa, mä käytän sitä aika usein. Modric on hyvä keskikenttä ja tälleen. Et niinku, ne on vaan niin käyttökelpoisia pelaajia, se käyttökelpoisuus on siinä niinku se avainsana. Mä voin tehdä kohta full Real Madrid-tiimiä ja tehdä siitä video. Joo, se on taas Real Madrid-tiimi, mutta siis niinku mä tein viime vuodekin niitä joukkueen esittelyvideoita. Tänä vuonna mä koitan tehdä niitä vielä vähän aikaisemmin jo. Kun viime vuonna niitä tuli vähän myöhemmin, niin sit mä etsin tekemään kauhean monesta jengistä. Tuli Roomasta, Realista, Barsasta, Bayernista, en muista tuliko muista. Mutta tänä vuonna mä toivottavasti pääsin tekemään niinku useammasta jengistäkin. Eli mä käytän ainakin täällä tätä Real Kolmioa, Ramos, Carvajal, Modricia. Mä en tiedä, onko mulla Carvajalia klubissa. Ei tietenkään ole. Eli se pitää ostaa, okei? En mä tiedä, jaksanko mä sitä ostaa tätä jaksoa varten. Kyllä mä sen ostan. Ja sitten sitten, ettei tuu yliannostusta Real Madridia, niin tota noin niin, jätetään toi La Liga tohon toista, tai niin kuin tämän tiimin osalta. Ja sit mä valitsen jonkun veskan, mitä mä haluan käyttää. Pelotetaan vaihteeksi tää Gigi Buffonia. Täällä on jonkin verran pelejä pelattu, kun se oli mulla yhdessä vaiheessa Foot Champion. No ei 24 ole paljonkaan, mutta kuitenkin muutamat pelit. Mutta mä oon pelannut sillä ehkä niinku 3 tai 4 peliä Foot Champsin jälkeen. Ei sen enempää ainakaan. Kielini tohon, ja sitten Alexandro. Sitten otetaan taas uusi liiga Messi, eli poimitaan jostain muusta liigasta vielä keskikenttää ja hyökkäystä. Vähintään 3 liigaa. En mä tiedä, kannattaako tästä 4 liigaa edes yrittää. Me voitais ottaa toi Leroy Sané Player of the Month. Silloin ihan nautinto pelata, mä ite tikkaan. Ja sitten, no Jesus on aika semmonen niinku, tiettekö, se vaan on puhtaasti looginen vihreä linkki, se on niin hyvä. Se on niin hyvä, 5 peliä 5 plus 5. Kaunis vitosten rivi, 5/5. joo, sitten tää tarvis jonkunnäköistä täytettä vielä. Onko meillä Raheem Sterlingiä klubissa? On. No me voitais käyttää tota City-hyökkäys kolmikkoakin, miksei? Ja sit jos tohon laittais sen Jaja Tureen. Onks mulla olisi muita Manchester Cityn keskikenttiä? Ei ainakaan heti tuu mieleen, että olis, mut katotaan, ei. Tai ei, on meillä Fernandinho. Otetaan Fernandinho välillä. Toi Ture on vähän laiskanpulskee tossa. Ja laitetaanko me tähän sit vielä yksi Juven keskikenttä? Eikö se menis silleen aika silleen niinku tos La Liga Valioliga Calcio, ei mikään super luova todellakaan. Itse jostain Juven keskikenttä tää on niinku 3 joukkueen tiimi vaan. Voi, mitäs me laitetaan? Ei meillä oo tässä oikein mitään. Onks jotain halpaa niinku keskikenttää? En mä halua nyt Matuidia tai tota Marquisio ostaa. Eiks meillä mukaan Khediraa valmiiksi klubissaka? Aika outoa. No se nyt on, en mitään Sturaro. Mä astan Khediraa ja Carvajalin tähän. Ja sit on pari 84 niinku vielä lisää, mitä mä voin niinku sitten käyttää Footmas SBC:hin tai pitää klubissa ihan mitä mä haluankaan. Ja tota noin niin,
Tällä sitten lähdetään yhteen kakkostivarimatsiin. Lähdetään tai viedään meidän projektia kohti snipuksi jouluksi ykköstivariin, niin sitä eteenpäin. Eli meillä on nyt 2-1-0, että hyvät saamat tämmöisen nousta tänään vielä yksi voitto, ja nousu on jälleen kerran lähempänä. Onko meillä jotain näitä daily objectives? Tossa on ainakin paljon midfielder, 350 coins, ja me saadaan tää becoming seasonet täyteen. 3 maali saksalaisilla. Meillä on Kedira ja Sane ainakin tässä jengissä saksalaisia. Sane voi hyvinkin heittää hatu hyvällä tuurilla. Get fit, pistetään se, ja bicycle. Joo, mutta toi fitnessin mä claimaan sit vasta ton matsin jälkeen. Seuraavaksi sit mä astan siis noi pelaat, mutta sitä ei ehkä tarvi nähdä. Niin nähdään seuraavaksi sitten sen itse pelin parissa. Yes, yes, ja päivän vastustaja tuleekin tässä. Siellä on full valioliiga. Elikkä on Mane, Morata, Salah ja Eriksen ja Dembele. Toi Sif Ashley Young, se on ihan mielenkiintoinen. Silloin se on pakattu hyvillä statseilla. Baia, Rüdigeria, Pellerin ja Patlandia. Ja vitsit, kun mä en saa ton australialaisen CM, sillä on hyvät statsit tuolla Informilla varsinkin, mutta mä en, hetkone. Moi! Oliko se nimi Moi? Tai joku tällainen? Kirjoitettiinko se M-O-O-Y-kö-ko? Eikö se sit näytä noita kokoonpanoja edes? Mä saan tuossa nyt ihan väärän nimen, tai sit se oli täysin oikein. Sellainen nyt tuli jostain tuolta niinku muistin syöväreistä mieleen, mutta en tiedä. Katsotaan, jos tuossa alhaalla lukee näitä kokoonpanoja nytten, mutta siinä lukee totta kai mun kokoonpanoja, nyt se sit loppuukin kaiketin, kun mä rikoin. Joo, ei niitä enää näe. No, ehkä me saadaan se joskus selville, ehkä mä tsekkaan footheadista tai jotain. Mut moi vaan sulle, jos sä oot siis moi. No, anyway, keskitytään nyt peliin ja katsotaan, miten Realin äijillä kulkee. Sieltä heti kokeillaan Buffonia, Buffonin hereillä olemiskykyä, mut kyllä äijä hoitaa. No eipä hoida enää, se oli kyllä enemmän mun moka. Joo, tää peli alkaa tosi surkeesti. Miksi mä katson alaspäin, niin mä selvitän sen nimen sen. Mua jää muuten se vaivaamaan. Eli. Joo, katos. Sanoin jopa oikein. Aaron Moi, tai jos se lausutaan Moi ylipäätänsä. Ehkä just se Ashley Young, josta mä puhuin niinku, että se on varustettu hyvillä statseilla, mutta lyhyt kaverihan se on. Joten ei mun kyllä sitä pitäisi päästä niinku kulmasta puskemaan, ei. Mä oon vaan niin huono puolustaan kulmia. Varsinkin videolla, kun niinku mä keskityn jopa siihen vielä vähemmän, mutta siis ihan niinku muutenkin, niinku Draft to Glorissa, ei se ole Draft to Glory enää. No, sama idea käytännössä, mutta se ei vaan ole enää se to Glory, mutta kuitenkin. Niin siinäkin sarjassa, missä mä niinku en pelaa liveselostain, niin kyllä mä siinäkin kulmista päästään. Että ei se ole pelkästään siihen, mä pistän ruokaa sen keskittymisen piikkiin, mutta toi vielä ehkä vähän korostaa sitä, kun mä en niinku ymmärrä ottaa sitä pelaajaa sieltä boksista haltuun ja ohjata sitä sinne, niin joten joo, huono startti, mutta tästä sit vaan pitää nostaa pää pystyyn ja ei toi yksi maali vielä mitään sen enempää kerro, mutta taas kerran, jos tää peli ei rulla tää 4-3-2-1 formalla, mun pitää vaihtaa formation 4-1-2, mutta mä nyt koitan tällä formalla taas, koska mä pelaan liian usein sillä samalla formationilla, mä koitan 4-3-2-1, jos ei se toimi, niin on edessä forman vaihto ennemmin tai myöhemmin oikeastaan. Tästä Sane kuitenkin, come on, onko se, ei ollut missään vaiheessa paitsi, elikkä se on 1-1, Gabriel Jesus. Kukapa muukaan on maalintekijänä, ei mitään kaunista, mutta sitäkin tehokkaampaa. Oe, 2-1, oi, mä lopetin kesken, mä niinku puhun jo hetken aikaa, sit mä lopetin kesken ton, kun siis te ette tietenkään näe lähes koko gameplaytä, mitä mä selostan, niin aika usein mä lopetan kesken, kun mä luulen, että se tilanne on ohi. Mä luulin legitisti, että toi syöttö menee suoraan ton topparin päähän, kun siltä se näytti, mut se jotenkin lukee sen väärin, ja Raheem Mini Sterling on kaveri, joka puskee sen sinne Jack Butlandin ohi. Let's go, 2-1. Katsotaan uusintana. Hyvä, siis tämän vuoden uusinnat on maailman surkeimpia, kun siis, A, huonoimmasta mahdollisesta kuvakulmasta, ja B, se on niin semmonen niinku lyhyt uusinta, että tossa kun mä sanoin sen keskityksen ja sit niinku sen topparin virhearvion, en niinkään itse puskua, mutta ei. Ei nois uusinnoissa tänä vuonna kyllä niinku yhtään mitään järkeä. Totta kai sit erikseen se instant replay, mistä näkee joka kulmasta, mutta ei se on niin silleen pelin jälkeen sama juttu tsiikata kuin tossa niinku pelin aikana, niinku please ei, tehkää tolle jotain. Tästä Jesus 3-1, oi. Huono startti, mut mä puhuin siinä, että pitää nostaa vaan pää pystyyn ja niin pistää parastani ja näinhän mä oon juurikin tehnyt. Eli näköjään formavaihto ei tarvita, kun niinku tälläkin sujuu. Tosi miksei sujuis, kun meillä on toi supernopea Cityn hyökkäys,
joka on ollut oikeasti tapaavan tehokas ja näköjään niin yhtä hyvin toimii FIFassakin. Tehä sit taas äijät, tehä... Se oli kyllä aika järkyttävä yritys Ferrantilta. Noin läheltä maalia noinkin niin kuin huono viimeistely. No ei se mitään, mä oon sitä ennen upottanut tässä pelissä yli joka paikan. Et välillä se eka mokakin tarvii tulla, mutta olisi tossa ollut kyllä niin kuin aika makosakin tontti laittaa se neljään yhteen ja niin kuin, ei nyt ihan peliä ehkä pakettiin, mutta entisestään niin kuin varmistaa johtoa. 4-1 on jo semmonen aika tukeva oloinen johto. Toki tässä on aikaa tuolla tullakin, mutta tästä Sane, nyt se on se 4-1, nyt se on se 4-1. Eli koko City-kolmikko, Jesus, Sane ja Sterling on kaikki tehnyt vähintään yhdet maalit miehen. Sane 1, Sterling 1 ja Jesus sitten kuninkaana parikin maalia. Vielä pari maalia Sanelle pitäisi saada, niin sitten saataisiin se 3 maalia myöskin saksalaisella kaverilla. Tosin mä kuvan tänne vielä draftinkin, että ehkä sitten viimeistään siinä, joten tää on kuitenkin niin kuin yksi askel kohti sitä 3 maalin targettia. Eikö se ollut silleen, että niin kuin, eihän se ollut yhdessä pelissä 3, vaan ylipäätänsä saksalaisilla 3 maalia. Muistakin se on sellainen, jos muistan väärin, niin, tai en mä kovinkaan tarkasti, mutta taisi se olla sellainen, ja jos se ei ole, niin okei, fine. Eikä se nyt ole iso juttu, jos et sitä tule täyteen, mutta olisi se aina ekstraa. Jos ei siis tule bronze contract backia, jos se nimittäin tulee, niin sit se ei ole mitään ekstraa. Sitten ei ole niinku mitään hyötyä käytännössä. Oe, Jesus. Tää äijä ei kyllä niinku, ei ole vissiin tässäkään pelissä mokannut yhtäkään tonttia. Okei. Toi tekee maali. Mä en nyt puhu enempää, hyvä tekosy, mä säästelen ääntä, mut siis joo. Ihan basic maali, 5-2 tilanne. Sieltä tulee jälleen kerran, säästelen ääntäni taas. Hei! Enää mä en jaksa säästellä sääntäni. Anteeks vaan, mut Buffon, siis... Se on kyllä vaan huono veska tässä pelissä. En mä voi niinku oikein muuta sanoa. Kun siis jotenkin... Sen sijoittuminen on korkea joo, mut tuntuu, että se sijoittuu aina väärin. Se reagoi kuin etana, ja siis... Edelleen mä arvostan Buffonia oikeesti tosi paljon. Mutta tässä pelissä vaan tosi moni niinku pro-pelaaja täällä on sanonut, että se ei toimi ja ne on kyllä aivan oikeassa, että mä haluaisin tykätä tosta Buffonin kortista. Valitettavasti vaan tässä pelissä se ei ole mikään special one. Näin se ei vaan mene. Siihen päättyy peli, johdin siis 5-1 ja niin nyt vettä. Niin tosissaan johdin 5-1, voitin lopulta tavallaan vaan 5-4, mutta se riittää. Hashtag snipuks jouluksi ykkösdivariin matka etenee oikeassa aikataulussaan. Ainakin toistaiseksi, että 3-1-0 tähän mennessä kakkosessa. Vaaditaan vielä se 8 pojoa nousuun ja 11 sitten titteliin 6 jäljellä olevasta pelistä, että ei pitäisi olla kovin vaikeeta, mutta ainahan niitä voi sortumisia tapahtua, niin kuin tossakin melkeinpä meinas. Toki ne maalit tuli vasta 2 niin myöhässä, että ei mulla ollut aikaa päästä enää ylimääräistä. Mutta tossa tulee 350 coinsia, ja sitten tää Get Fit täältä tulee 200 coinsia vielä, joo. Tällainen jakso tällä kertaa ostettiin pari Realin pelaajaa, Modric sekä Ramos, niistä tulee tulevissa videoissa nyt olemaan myöskin niinku osana sitä. Kumpikaan ei tänne mitenkään erityisemmin loistanut, mutta ei se mitään, ne on nyt hommattu, ja Cityn kolmikko sitten dominoi hyökkäyksessä. Niin toivottavasti en tule enempää kipeäksi, mutta en tiedä. Jos sä dikkasit tästä videosta, niin droppa ihmeessä tähän videon tykkäys ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt videon kuvaukset tuolta alhaalta. Se ois moro!